Emilia Pikkarainen, miltä tuntuu saman viikonlopun aikana murskata 2 lähes 3 vuotta vanhaa Suomen ennätystä? Ihanalta, kun alkukausi oli vähän takkunen vielä sairastelun takia, niin kyllä luo niin paljon uskoa onnistua tässä kisassa. Mitenkäs tämä 200 metrin perhosuiti tänään sujui? Tuntuu, että se ihan lensi ja tuntuu, että olisi voinut jatkaa pidempäänkin, että ihan mahtava fiilis. Oli aivan ylivoimainen tuossa lajissa ja veit todella komeasti sen nimisi. Näetkö yhtään, missä kilpakumppanit jäivät? No vähän jäin ihmettelemään, mutta kyllä mä vaan jatkoin, että olisi ollut ehkä kiva, että olisi joutunut ihan loppumetreille asti puristaa, mutta kyllä vielä EM-meistä ja varsinkin olympialaisista löytyy sitten. Olisiko tuosta tämän päivän uunista lähtenyt kirja-avulla ehkä vielä jopa sekunnin kymmenyksiä pois? No varmaan oli aikamoinen hurmas päällä. Kerro sitten vielä, millainen on ohjelmasi tämän kevään jatkossa? No Suomi-Viro on varmaan ainakin meidän ennen EM-kisoja ja sitten on EM-kisat ja toivottavasti olympialaiset. Sinä kävit jo Pekingissä vuonna 2008 kokeilemassa olympiafiilistä. Kuinka kovasti haluat nyt tuonne Lontooseen? Tosi paljon. Kyllä se on ollut 4 vuoden tavoitteena ja haluan ehdottomasti päästä sinne. So,